Hello. Etsin maata metsäpuutarhalle hehtaarin verran. Se voisi olla peltomaata tai vastikään kaadettua metsämaata. Ja tarjous olisi noin euron per neliö, eli noin 10 000 per hehtaari. Ja tämä ajatus, visio olisi permakulttuurin mukainen metsäpuutarha. Joskus niitä kutsutaan ruokametsiksi myös. Ja se on luonnon kanssa yhteistyössä tehty monimuotoinen ekosysteemi. Ja siinä on elintilaa paikalliselle luonnolle sekä myös satoa ihmisille. Eli esimerkiksi mustaviinimarjaa, salviaa tai muita soveltuvia kasveja. Meillähän on kaikilla vastuu, jaettu vastuu ympäristöstä, luonnon monimuotoisuudesta. Ja mä haluaisin enemmän siihen osallistua. Ja jos sulla olisi mahdollista myydä mulle pieni pala maata, niin mä saisin näyttää sen käytännössä, miten tämä toimii, ja inspiroida muita myös kokeilemaan monimuotoisia systeemejä tähän viljelyyn, joka hyödyttäisi samalla näitä hyödyllisiä hyönteisiä ja paikallista luontoa, eläimiä, paikallisia eläimiä myös. Joo, semmoinen ajatus. Ja saa jakaa muillekin tietoa. Löytyy kanavalta englanniksi lisää siitä, miten minä asioita teen. Suomeksi on näköjään vaikeampi puhua kuin ruotsiksi tai englanniksi nykyään, mutta kiitos kun kuuntelit. Ja mukavaa päivän jatkoa.